Loppukahvit jäljellä mestaruusliigan kärkiottelussa Hurrikaani Loimaa vammalan lentopallo. Ottelu, joka päättyi Valepalle 3-1. Paikallaan molempien joukkueiden parhaat pelaajat ja päävalmentajat. Ja aloitetaan Valepan parhaasta pelaajasta tänään, Tommy Carmody, miehelle 16 pistettä muun muassa. Tommy, first of course congratulations for the great victory today, but tell us a little bit your history. This is your first season in Europe as a professional. This is my first year as a professional. I played the last year over in the States in a college at Pepperdine University. And it was before that I took a year off, and then before that I played at University of the Pacific. Now you have a little bit of experience of Finnish volleyball. What is your opinion of our league? It's a pretty high level league for sure. It definitely is some good volleyball and a lot of good players. I'm very, very excited to be here and really, really excited to see what the rest of the season has. Tommy, can you put your microphone a little bit closer? Yes, thank you. Hey, today, 3-1 win. Short recap of the game. In the first set, we came out, and so did they, and Hurrikaani definitely came out with a little bit more on top of it. And with a lot of good energy brought by the crowd, and then we just kept fighting back, and coming together as a team. And as we kept going on, we kept coming back pretty good, and it just built the momentum for us, and we ended up with the win. What about your setter, Mikko Esko? Very good setter. I like being set by him a lot. He's a very, very good spot and a very, very good, very great guy, so very easy to work with. Okay, thank you, Tommy. And sitten jatketaan Mikolle sitä. Sami, jos jatkat Mikolle, niin päästään pelaajista eroon. Me päästetään pelaajat pukukoppiin ihan millään vaan. Mikko! Nyt tuli sitten se stoppi, meidän hieno alkukausi voittojen osalta tietysti katkesi tänään. Kumpi sua enemmän harmittaa, toi hieno putkin katkeaminen vai se, että tänään hävittiin just Valepalle? En nyt tiedä, Valepa pelasi tänään tosi hyvä peli ja me ei ihan pystytty vastaamaan siihen ja ihan ansaitusti voitti pelin. Totta kai se aina harmittaa, että hävisi, mutta tänään hävittiin paremmille ja tästä haetaan sitten lisää virtaa seuraaviin peleihin. Ja niitä pelejähän riittää, ei tässä mitään Rosolin juhlaa vietetä. Te lähdette ihan kohta taas Euroopan kierroksille. Joo, tiistaina lähdetään Bulgariaan ja oli hyvä peli sitä ajatellen, että saatiin hyvä vääntö tänään. Ja samoin tietysti Valepalle, että Eurokappia varten varmasti hyvä käydä hakemassa vierasvoitot pois ja seuraavalle kierrokselle. Tänään pelattiin 4 erää. Me voitettiin ensimmäinen. Me tultiin oikeastaan 3:ssa ensimmäisessä erässä hyvällä pelillä tuohon pelin alkuun, johdettiin jokaista erää, mutta sitten pikkuhiljaa Valepa tuli rinnalle. Tietysti 3. erä, tolppa sisään, tolppa ulos meiningillä mentiin ja lopulta Valepa oli parempi, mutta näetkö jotain yhteistä nimittäjä noille erille? Miksi me saatiin periaatteessa jokaiseen erään hyvä lähtö, mutta se lento ei kestänyt kuin tuon ensimmäisen erän loppuun saakka? Niin, erään alut oli hyviä. Eka erä oli kokonaisuudessaan hyvä loppuun asti oikeastaan. Nyt sitten noin 3 seuraavaa erää aloitettiin ihan ok ja siellä oli aina muutama syöttövuoro, missä sitten Valepa pääsi karkuun. Ja aika monesti ne oli samat syöttäjät, ketkä siellä oli syöttelemässä, ettei oikein saatu kunnolla vastaanottoa ylös sitä kautta sitten hyökkäämään. Siinä tuli turhan monesti semmoisia pisteputkia, mitä meillä on tälle kaudelle harvemmin tullut, että vastustaja saa 3-4 pinnaakin syötettyä putkessa, niin on aika harvinaisia nyt se tapahtuma melkein joka erässä, kun hävittiin. No. Millä sä kuvailet tämän illan ottelua koko syyskautta ajatellen? Oliko tämä tähän asti sen syyskauden ja kierroksen kovin matsi? Kovin vastustaja oli varmasti, että ne pelasi tasaisen pelin ja joka vastaanotto tuntui pysyvän hyvin hallinnassa sillä koko ajan, että pääsi käyttämään sitten keskareita enemmän kuin me. Ja sitä kautta sitten oli laidoissakin enemmän tilaa ja ne pelasi aika tasapainoisen pelin kokonaisuutena. Oli varmasti ihan paras vastus ainakin meille tällä kaudella. Selvä. Kiitos Mikko. Thank you. Tommy, you can go to the locker room if you want. Kiitos.